Tämä ei ole vain koru. Se on tarina. Kulta on ollut mukanasi vuosia, ehkä jopa sukupolvien ajan. Entä jos sillä olisi nyt uusi merkitys? Suomen kultareservissä vanha kulta saa uuden elämän. Myy kultasi helposti yli 40 paikkakunnalla ympäri Suomen, suoraan kotoasi vakuutetulla postilähetyksellä tai Fredrikin kadun liikkeessämme Helsingissä. Meiltä saat kullastasi sen arvon, jonka se aidosti ansaitsee. Historiallisen korkean hinnan. 10 000 suomalaiset ovat valinneet meidät. Siksi olemme Suomen parhaiten arvioitu kullan ostaja. Kun myyt meille, teet samalla ympäristöteon. Kultasi kierrätetään vastuullisesti uusiin tarinoihin. Se saa oikean arvon ja sinä oikean hinnan. Luottamus, arvo, Suomen kultareservi.